hyvät kunnallisen kehittämissäätiön vuotuisen pääseminaarin osanottajat, hyvää huomenta. On ilo huomata, että tänne tulee koko ajan uusia seminaarin osanottajia ja ilo nähdä, että näin runsaslukuisesti jälleen tätä kutsua on noudatettu. Tuossa ministerin kanssa mietittiin, että annetaan pari minuuttia aikaa, että väki ehtii sisälle, mutta koko ajan tulee väkeä lisää ja tämä on tietysti aivan loistava tilanne. Tervetuloa tähän seminaariin. Kulttuurin, liikunnan ja vapaa-ajan Suomi on tällä kertaa teemana. Tämä on ensimmäinen kerta säätiön historiassa, kun tällä sektorilla pidämme tämän pääseminaarin. Tämä on ensimmäinen kerta ja osanottajamäärästä päätellen, niin tämä on erittäin onnistunut valinta. Tämä teema on myöskin sillä tavalla hyvin ajankohtainen, kun me tiedämme nämä uudistukset, mitä täällä kuntien tehtävissä on tapahtumassa, maakuntahallinnon toteutuminen, joka siirtää sosiaali- ja terveystoimen toiminnot maakunnille, niin se merkitsee sitä, että entistä suurempi merkitys tulee olemaan näillä vetovoimatekijöillä, jossa kulttuuri, liikunta ja vapaa-aika muodostaa erittäin keskeisen osan. Itselläkin on viime päiviltä kokemuksia sekä kulttuurista että liikunnasta. Oli tilaisuus viikonloppuna seurata tyttären osallistumista Haapaveden kamariorkesterin kanssa tällainen vanhan musiikin konserttiin. Todella hieno konsertti, soittaa viulua. Sitten oli mahdollisuus seurata oman paikkakunnan jääkiekkoottelua melkein upo uudessa jäähallissa, jota opetuskulttuuriministerikin oli, omalta osaltaan ollut tukemassa ja mahdollistamassa. Ja sitten eilen oli kokemus tuolta Keravan hiihtoladuilta, eduskunnan parlamenttihiihdoista, jossa hopeamitali tuli sitten, että parempi saavutus kuin mitä tähän mennessä vielä suomalaisilla olympiaedustajilla, mutta tietysti tämä taso ei ollut ihan niin kova, mutta joka tapauksessa niin tällaisia kokemuksia on tullut ja tässä mielessä niin voi sanoa, että iloisin mielin. Lämpimästi tervetuloa presidentti Tarja Halonen ja Arajärvi tänne vuotuiseen seminaariin. Tuossa joku kysyi, että missä asiamies Antti on, mutta hän on aina oikeassa paikassa. Tällä kertaa juuri saattamassa tähän saliin presidenttiä ja on todella hienoa, että teillä on mahdollisuus vuodesta toiseen olla kunnioittamassa tätä seminaaria ja jakamassa tärkeää arjen turvaa ja palkintoja, joissa korostetaan ja arvostetaan suomalaista kuntatyötä ja kuntatyön tekijöitä. Hyvät kuulijat, kunnallisalan kehittämissäätiö selvitti kansalaistutkimuksessa 16 vapaa-ajan palvelun suosioita, mitattiin siis sitä, että mitkä kansalaiset pitävät niin kuin tärkeimpinä. Selvä enemmistö oli kiinnostunut elokuvista, 75% piti erittäin tai melko kiinnostuneina. Kirjastopalveluita pidettiin tärkeänä 74% vastaajien toimesta, kunnan liikuntapalveluita 63% sekä festivaaleja ja muita isompia kulttuuritapahtumia 61%. Enemmistö on kiinnostunut myös teatteriesityksistä, museoista ja populaarimusiikin tapahtumista. Tämä kertoo siitä, että myöskin kansalaiset pitävät näitä asioita keskeisinä ja se antaa hyvää pohjaa myöskin sekä valtiollisille päättäjille että kuntapäättäjille. Nuoria kiinnosti 18-30-vuotiaita eniten elokuvat, festivaalit ja populaarimusiikin tapahtumat sekä yksityisen tarjoamat liikuntapalvelut, erityisesti yksityiset kuntokeskukset. Ikääntyvien ihmisten puolesta kiinnostus oli suurempaa teatteriesityksiin, museoihin ja klassisen musiikin konsertteihin. Tietyllä tavalla niin kuin odotettuja vastauksia. Kansalaiset pitävät myöskin tärkeinä erilaisia urheiluseuroja ja järjestöjä. 83% pitää niitä erittäin tai melko tärkeinä. Ja samalla tavalla koettiin myös kunnan liikuntapalvelut. 76% piti erittäin tai melko tärkeinä. Työyhteisöön ja liikuntapalveluyritystä koettiin hieman vähemmän merkitykselliseksi, mutta kuitenkin huomattava merkitys oli näilläkin. Kuntatyypin mukaiset erot ovat asiallisesti ottaen varsin vähäisiä, mutta pääkaupunkiseudulla pidettiin yksityisten liikuntapalveluyritysten tarjoamia palveluita kuitenkin jonkin verran merkittävämpinä kuin muissa kunnissa. Hyvät kuulijat,
Kuntien budjeteistahan tämä vapaa-aika, kulttuuri ja liikunta on vain muutamia prosentteja. Ja sen takia ainakin itseäni pitkään kuntapäättäjänä toiminen on harmittanut se, että näissä säästöratkaisuissa monesti niin katsotaan ensin eri järjestöjen avustuksiin tai niihin vähäisiin henkilöresursseihin, joita on liikuntapalveluissa tai kulttuuripalveluissa. Ja se ei mielestäni tämän kokonaiskuvan kannalta ole viisasta, vaan nyt kannattaa panostaa näihin vetovoimaa lisääviin tekijöihin, jotka juuri ovat tällä sektorilla jatkossa entistäkin enemmän. Ja kun puhutaan liikunnasta, puhutaan myöskin terveyden edistämisestä. Se jää kuntien tehtäväksi tässä uudessakin uudistuksessa, ja sen takia on keskeistä, että katsotaan myöskin tulevaisuuteen, ei vain valtuustokautta, vaan katsotaan eteenpäin, että miten voidaan vaikuttaa kansanterveyteen, jossa liikunnan merkitys on kiistaton. Pidän myös erittäin tärkeänä, että opetus- ja kulttuuriministeriöllä säilyy tietty mahdollisuus jatkossakin avustaa erilaisia järjestöjä. Se on aivan keskeinen asia sekä kulttuuri-, liikunnan ja muiden järjestöjen toiminnassa, se rahoitus, mitä ministeriö myöntää, ja myöskin erilaisten liikuntapaikkojen rahoituksessa tämä ministeriön tuki on äärettömän tärkeää. Se monesti laukaisee sen kynnyksen, että kunnassa tehdään investointipäätös monien investointien joukossa. Ja tässä mielessä, vaikka talouden ajat on tiukat, niin on sinänsä ollut hieno asia, että tällä sektorilla on voitu pitää myöskin voimavaroja ja tässä mielessä niin tehdä tärkeää työtä kansalaisten hyväksi ja myöskin koko yhteiskunnan hyväksi. Tietysti sekä kulttuurin menestystekijät että myös liikunnan menestystekijät, nehän ovat henkisessä mielessä kansakunnalle tärkeitä. Silloin kun meidän urheilijat menestyvät, se on valtavan hieno asia suomalaisille, mutta myöskin kun meidän erilaiset taiteilijat ja kulttuuriesittäjät menestyvät, saavat huomiota kansainvälisesti, niin totta kai silläkin on meidän identiteetti ja itsetuntoon hyvin suuri merkitys. Ja tässä mielessä tämän sektorin painoarvo on paljon suurempi kuin mitä sen osuus budjetista taikka muuten resursseista, mitä yhteiskunnassa on. Näillä ajatuksilla lämpimästi tervetuloa tähän seminaariin ja pidetään tiivis hyvää aamupäivä. Meillä on loistavia esiintyjiä ja olen todella iloinen, että tähän teemaan tällä kertaa päädyttiin ja uskon, että se rohkaisee myöskin jatkossa valitsemaan ihan perinteistäkin poikkeavia uusia teemoja tälle seminaarin kaunosan kehittämissäätiön pääseminaarille. Lämpimästi tervetuloa.